ehtoota. Katsotaanpa tässä, mitä se Veltekki on taas laittanut. No itse asiassa se on varmaan laittanut just sitä, mitä minä olen tilannutkin. Mutta täällä on yksi juttu, mikä kiinnostaa. Minä tilasin asiakkaalle hitsaas kypärän. Se halusi sen ehdottomasti, se pitää olla esappi. Ja tuosta, mikä mulla tuo Sentinelli on 50, niin se on nykyään 60. Tai onkaan se olemassa se 50, niin, mutta tässä tuli minun kypärään näitä suojalasijutsuja. Tuo on vaan roskia. Oho. No onko mitenkäs näitä nyt näin paljon? No onko nämä sitten tuohon toiseen kypärään? No pitää katsoa sitä myöhemmin. Niin, minun polttikaapeliin uusi spiraali. Se on nyt viime aikana vähän tökkinyt. Sehän on 3 vuotta ehkä ollut tuo. Enkä no ei se kyllä eilenkään tökkinyt yhtä, eikä toista. Mut kuitenkin niin. Vaihanpahan nyt sen. Ei se niin iso investointi ole. Mutta tiedä, että se on. Sentinel 60. No siellä on kansan näitä sitten. On se hieno. On se hieno pussi. Mut mitä eroa? Minua kiinnostaa itsekin aika paljon. Minäpäs hajeen tuo omaan tuota. Se isoin vika ei ainakaan ole korjattu, eli se, että kun tällä lailla heidät sen lattialle, niin se on heti nuormoinen. Mutta kyllä se nyt, kun pari vuotta kun minä olen ehkä käyttänyt, niin mitäs tuo vilikuttaa tuolla? Näkyy tästä, että vilikuttaa. Niin tekee. Jossain joku vilikuttaa. Niin, ei sitä ennen kyllä puottele, mutta onhan tämä aika nuormoinen tässä. Mutta niitä eroja. Etsi 5 virhettä. No tekstissä on ero tietysti, kun on. Vau, wow, tuo ohi erilainen. Tuo näyttää Polestarin merkiltä, kun tuo näyttää Mersun merkiltä. No vitsi, ei ollut siinä vielä mitään. Ei tässä ole kyllä mitään eroa. Entäs siellä sisällä? Tuo näyttöpaneeli jutska on erilainen. Tuo. Lepas tuosta suojapoikkeen. Mitähän siinä nyt on eroa? Täällä on tämmönen minun pykärässä. Täällä ei sano mitään. Tietysti siinä ei ole batteria. Mitenköhän se nyt on? Onko siellä joku naaha, mikä estää se, että se ei toimi niin kuin yleensä leluissa? No. No, minäpäs tutkin sitä, mutta siinä se on se ero. Niin. Tässä on tavallaan kosketusnäyttö ja tässä on niinku napit. Siinähän se on se ero. Joo. On se hieno. Onko tässä päähineessä joku ero? Ei kyllä oo. Tässä vanhassa keikkuu tämä tällä ja tässä ei keikku. Tämä keikkuminen ei ole kyllä tässä kypärässä haitannut mitään, mutta mikä on mulla tuo uusi, mikä helvetin tekmeni se on, niin siinä keikkuu niin rumasti tämä, että se on nyt niin kuin iso vika siinä, että se pitää olla älyttömän tiukalla, että se saa sen fiiliksen, että se ei puttuisi piästä. Mutta tämä kyllä nasahtaa piähän niin, että ihan kuin jos mulle tee. Siellähän ne on patterit. Ja niitä on peräti mukana 2, mutta eihän tähän mene kuin 1. Siellä on. No helvetti. Tuossa vilahti meisselikki. Mitähän jos minä olisin niin ystävällinen, että minä vielä laittaisin siihen patterit. Ei, kyllä sinne 2 tullut. En minä muistanut tuommoista kyllä.
Niin. Tuo tuota Volvo on muuten tuossa vähän noita akkuja kasteli. No voi hyvä ihme minkälainen pakkaus. Sivuleikkurilla piti raiskata. No niin se on. No niin. Pannaanhan omaan kypärään uudet linssit. En tiedä miksi tämä keltainen tuntuu niin hyvältä, mutta kyllähän ne toiset pitää keltaisia niin kuin tavan suojalasiakin ja sanovat, että niistä joten niin näkyy paremmin. Joo, nythän se näyttää tosi ihan uudet. Tämä istuvuus on kyllä semmoinen piässä, että perkele vaikka koko päivä oikeasti pitäisi. Ei tunnu missään. Tässähän on kolme näitä pantu. Näpäs vähän vertoa. On tässäkin kolme. Tämä on niinku... Ai, tuolla on sieltä vielä. Tämä oli hyvä, kun tuli katsottua. Tätä päähin, että niinku tuonne päin, koska mulla kun on saatanamoinen nenä tuommoinen niinku rukkasella niistettävä, niin tässä me ei ottaa niinku nenää kiinni tuohon lassiin. Mitenköhän tuota sitten niinku sijaitetaan. Tuossa on loko. Helposti. No niin. No niin, tuota joo. Tämän puolen akku niin näyttää 12,6 virtoa ja tämä on ollut laturissa eilen ja oli tänä aamuna ja on ajettu tällä nyt ja lattoin 27 vähän ylikin. Ja tämä kenno oli ei jäässä, mutta siinä pinnalla oli. Se on ollut jäässä, mutta se on sulanut nyt. Että mistä se saatana se johtuu? Onko se rikki tämä kenno? Nesteet on ok kaikissa muut ja toisessakin akussa. Mutta oli jännitettä vähän niin kuin on tuon takia sitten. Tällä puolella oli 13 volttia. Tuossa on vähän hapettunut tuo. Pitäisi vaihtoa uusi tuo akun kenkä ja tuo kyllä. Sen verran huonon näköinen. No on niin jääkät koppurat, nuo vanhat paksut johot, että niihin kanssa alkaa hirveä taisteleminen ja vientäminen. Niin se tahtoo olla. Niin on. Mutta ei tuokaan ole hapettunut. Ei siinä ole. Ja kyllähän tämä nyt kun lattoo, niin lähtee ihan kuin kesällä kääntiin. Kyllä. Virran vähyyttä. Kyllä pitäisi muallarille viettämäänkin. No on tosiaan pakkelilla korjattu 10 vuotta sitten. Että ihan hyvin on kestänyt. Mutta vaihdellaanpa sitä spiraalia. Kohta tullaan raatakuorma, niin minä odotan sitä tässä. Onpas tuo kökkönen tuo. Oi. Mutta minä tiedän tälle, että oho! Noin, se on tiukka. Jumalation. On se kumma, että se syöttää. Vaikka se on noinkin tiukka. Se on pakko katkaista nyt tuosta. Minnekäs mä ne pihit laitan? Tuolla. Katkaistaanpa tuosta. Veitään tämä pois. Nyt se lanka jäi tuon. Siellä on mutka. Pitää katkaista uudelleen tuolta. Tuo lanka. Nyt se lähtee ehkä mukaan.
eikä lähtenyt sinne. Sinne jäi. Oi, oi, oi. Pihdit, pihdit. Siinä se on. Ei se sen kummemmin. Luulis nyt tulevan sieltä. Kyllähän tuo aika hyvin tuossa. Tuli tuo spiraali poikkeen kuitenkin, mutta vaihdetaan nyt. Kyllä tällä on jo sen verran hitsattu ja niin hyvin menestynyt, että on hankkinut kyllä hintansa. Pitäähän näitä nyt huoltoon muutenkin näitä vehkeitä. Pitää huoltoa, mutta en tätäkään tarvii huoltoa kuin aina toi. Mopon vajeri. Tuossa meidän Tesla Model S:ssä niin vuoti tuo länkärin etusivuikkuna silloin kun se ostettiin käytettynä sille, että se suhisi. Tämmöistä spiraalista oli apua siihen. Mikään sijaintavaraa ei riittänyt siinä ikkunassa, että olisi. Se oli nimenomaan ikkunan välistä, kun siinähän on ne karmittomat ikkunat. Tai karmittomat ovet. Niin siinä ulkopuolella kun on se tiiviste, mikä nuolo on niin sitä sivuikkunaa, ettei mä vesivälli, niin se on semmoinen ontelomainen, niin sinne sissään kun työnti tämmöistä spiraalin pätkä, niin se just sopivasti pikkusen enemmän paino sitä ikkunaa sitten ikkunaa vasten. No niin, tätä pitää lyhentää sitten varmaan. Olisin voinut mitä ottaa entisestä hiihin. Pitäis tulla tästä ulos nyt. Pitää panna vähän tolleen suoremmalle. Nyt se tullaan sitten. Mitenkäs se nyt pitää katkaista oikeesti? Oikeesti mistä kohtaa? Tuonne sisään sen pitäis mennä. Mitenkäs se uppoo tähän? Tuon verran. 2 senttiä. Tuosta. Katkaistaan ensin vähän pidemmäksi. Noin. Sehän Tieltä on jo hypään. Mutta tuo entinen on ainakin niinku vähän ponnistuksissa tuossa, että joo, niin se jättämäänkin nyt. Se on ihan hyvä. Ei, sehän tuli tuosta läpi kuitenkin. Hölöömme. No ymmärtääkseni tässä on vikaa. Ei se saisi tulla tuosta läpi. Se on tuolta reunasta palana, joten niin tuo tuo reikä tommoseksi. Näkyykö? Se ei ole keskellä. Epäkesko esko on tämä. Soppii just tulemaan tuosta. Voi hyvä ihme. Minun pitää kyllä tuonne Veltekkiin soittaa. Näin on. Nonni, soitettu on. Siinä on semmoinen juttu tässä, että siellä pitäisi olla niinku suhtkot pieni reikä ja kartio pohja vähän niin kuin tässä. Että tämä spiraalimpia keskittyisi siihen. Mutta pitää rälläkällä oikaista tuota. Mutta minä viilasin, tähän sopii just ohut moottorsahan viila 4.5, niin sillä viilasin sen niin, että se on nyt niinku hororeikä tuo. Ja nyt se tulloo sitten tähän asti. Näin on. Mutta uusi on tulossa tuommoinen osa.
Niin, että nyt kun miettii semmoista kartiopohjaa, olipa se nyt kummassa tahaa, niin eihän se istu tähän yhtään. Tehdään tämmöinen temppu. Nyt se on suora. Voisi periaatteessa... Onko teillä langanpätkiä? Tuossa on langanpätkiä. Onko tässä nyt hyvin juoksu? Jollain piikillähän voisi niinku työstää, mutta kyllä se kullusi. Pakenoo tuonne päin koko ajan tuo. Siinäpähän pakenoo. Kyllä se nyt pelittää. Joko on ruppeellu kieli laulamaan? Löyti kirjoittamaan. No niin, tulilanka. Tulilanka, sehän on nimenomaan tulilanka. Hyvä. Nyt on sappi tuo. Minä jo löysäsin noita rullia, kun minä olen niitä äskettäin vähän kiristänyt, kun se on vähän tökkinyt. Mut periaatteessa tässä spiraalissa ei ollut mitään vikkoa. Ja tätähän ei ole typistetty rälläkällä, että periaatteessa tämä aika terävä on tuo pää. Aika terävä on tuo, niin onko tuossa entisessä? Onko tämä nyt kaihertanut tuota sinne reunaan sen reijän vituille? Niin muuten on. Mutta tämä pitää panna talteen. Tässä välttämättä on nyt mitään viikko. No, tämä kun vielä silmään tekee, onpa hyvä. Mut joka tapauksessa lanka juoksoon. Tästä on joskus äpättänyt. Täällä tullaan aina jotain koputeltua josta kumman syystä. Niin vaikka viilalla nämä reunat. Että jos tässä yhtään semmoista piärmittä. Ja minun mielestä niin voi hioa jopa niin viisteeksi tämän näin, että se tuo kärki on pikkuset tälle. Aina parempi. Ja samalla kun sitä niin kirkastaa tästä tälle viiloamalla, niin se pysyy paremmin puhtaana, kun sitä tuommoinen paskan kökkökarsta häviää poikki, niin siihen ei tartukaan sitten niin paljon. Minä olen ihan tuolla vingulla joskus ajanut semmoisella tynnyrimäisellä perällä niin kuin tämä sille vähän töttörölle tässä, että on niin kuin reittiöläisten suu. Nyt tuli rekka. Eihän tuo edes nää on niin kauhean lumimyräkkä tuolla, että hirmonen tuulo. Kylläpä passoi tätä sisältä lähtee Volvolla. Hyvä, hyvä. No niin. Ei ku vaa. Tullaan. Niin. Tuli raatoa, peltiä pelkästään. Tuossa muuten... Vähän on viilahommia tuossakin, mutta... Varmaan moni tunnistaa, mihinkä tämä tämmönen tulloo. Toinen on toisin kätisiä. Tein nyt tuplana. Valmet 02 oven sarana. Alemmassa saranassa on tämmönen sillä välissä, että... Kun oven aika se on, niin se toppuisi johon. Tuo taitais olla... Olisiko tuo niinku vasemman puolen ovi? Ei kun se on näin siellä. Ei sitä osu hahmottua ennen. Nuo on sitten kouran kääntäjän viereen, kun tulloo niinku letkusuoja. Tuossahan on maula.
Joo. Semmosta. Nyt minä lähden päiväkahville ja puran tuon nipun tuosta ja 8 millisen nostan suoraan jo pöydälle. Ja meidän on niitä runnin heittolapoja tehdään nyt ihan niinku enemmältä. Ne niinku kehtuuttaa hirveästi tehdä niinku yhtä tai kahta sarjaa, mutta ne ei ole, niinku, tavallaan se on työlämpi, kun tekee muutaman, kun että samalla tekisi vaikka 20. Niin. Semmosta. Menikin vähän hohhoillessa tämä aamupäivä sitten, mutta onhan ne tärkeitä juttuja nämä.